Tänään onkin menestystä aalloilla, nimittäin tuore jääkiekon olympiamitalisti Linda Välimäki tänään mukana studiossa. Hyvää perjantai-huomenta. Huomenta. Korean olympialaiset, niitä seurattiin aamusta iltaan ja välillä öisinkin täällä kotosuomessa. Ja tunteeko sen, aistiiko millään tavalla sinne kentälle, että täällä koko kansa seuraa, kun te pelaatte? No kyllä mä tiesin, että aika paljon seuraa ja se kiinnittää niin kuin huomioon täällä kotisuomessa, että olympialaiset on niin iso juttu ja että kyllä se oli kivaa, että ihmiset seuraa. No se on tietenkin meille penkkiurheilijoille hirveän iso tapahtuma, mutta mitäs noin urheilijana tuntuu olla olympiaurheilija? Ei sitä paljon korkeammalle tasolle pääsekään. No onhan se niin kuin tosi iso juttu ja aina pienestä asti niin kuin tosi moni haaveilee ja kaikille sitä mahdollisuutta ei ikinä uran aikana niin kuin tuu, että kyllä siitä pitää ottaa niin kuin kaikki irti. Se on varmaan semmoinen hyvän turnauksen merkki ja yleensä niin kuin hyvässä turnauksessa liittyy siihen asiaan se, että tulee yksi semmoinen heikompi sitten niin kuin ahdinko, mistä noustaan ylös. Ja niin tälläkin kertaa se oli se välieräpeli, mutta sitten tällä kertaa siinä se USA ei valitettavasti kaatunut. Mutta oliko heti sen pelin jälkeen semmoinen, että näistä kisoista muuten otetaan vielä tämä mitalli, kun se otettavissa on? No kyllä tuli, että se oli kyllä se USA-pelin jälkeen oli kyllä sellainen fiilis, että niin kuin harmitti, että voisiko se peli niin kuin alkaa vasta, että ei oikein päästy siihen peliin mukaan ja pelattiin varmaan niin kuin kauden huonoin peli niin kuin tärkeimmässä paikassa, että se kyllä ehkä vähän hampaan koloon niin kuin jäi, mutta että kyllä sitten päätettiin, että kyllä niin kuin ne mitallit otetaan. Ja näin se on sitten otettu. Venäjän olympiaurheilijat kaatui sitten tuossa pronssiottelussa. No nyt on kotosuomeen sitten palattu taas ja perisuomalaiseen tapaan, niin mitalikahvit on varmaan semmoinen juhlallisuus, että onko tässä kahvia juotu tarpeeksi? No kyllä tässä on aika monet mitalikahvit juotu ja on edessäkin vielä muutamat mitalikahvit, että kyllä niin kuin on eri tahoilta huomioitu. Mäkin olin tuossa ankkumattomana Ilveksen kannattajana niin katsomassa tuota pelikansottelua tiistaina, se taisi olla, niin tyttären kanssa, ja kävit silloinkin jäällä Risto Jalon kukitukset ja kättelyt ja onnittelut pokkaamassa. Joo, kyllä, että kyllä liika Ilvestin muisti ja kaikki muutkin oma joukkueellaiset on muistanut, ja Ylöjärven kaupunki, kun Ylöjärvellä asun, niin on muistanut, että kyllä tosi paljon niin kuin on muistettu. Mutta sillä tavalla, kun kisojenkin aikana sanottiin, että tämä on semmoinen niin kuin näyteikkuna jälleen kerran naisten jääkiekollekin, että nyt ollaan niin kuin keskipisteessä ja huomiota saadaan, niin kyllähän se näkyy näin, että koko ajan menee homma eteenpäin ja on huomioitu saavutusta. No siis kyllä joo, että kyllähän tämä niin kuin on aika, tuntuu siltä, että aina joka neljäs vuosi niin kuin naiskiekko nousee niin kuin pintaan, että jotenkin niin kuin toivoisin nyt, että kun ensi vuonna on ne koti-MM-kisat, että niin kuin tämä jatkumo olisi niin kuin siihen, että saataisiin vähän sitä media huomioon enemmän. No ehdottomasti sitä ruvetaan jo tässä latailemaan tässä vaiheessa, niin. Mutta sitä ennen tässä tietenkin pelejä riittää, ja kun tuolta Koreasta on palautu tänne päin, niin kyllä sitten kotoisen liigankin jäille on taas hypätty, ja eikö niin, että huomennakin taas hypätään heti HPK vastassa kotiottelussa? Joo, että yhden pelin on ehtinyt pelaan, että heti silloin, kun perjantaina saavuin, niin lauantaina pelasin ekan pelin, että nyt sitten viikonloppuna on sitten tupla viikonloppu, että kiva palata normaaliin arkeen. No, miltä se kotoisille jäille hyppääminen tuntuu heti sitten tuossa maailman superkärkitason jälkeen? No, kyllähän se erilaista on, että on onneksi pysyy vauhdissa hyvin mukana, että kyllähän se aika iso se ero valitettavasti niin kuin on sillä maajoukkuepeleillä ja kotoisella liigalla, että toivottavasti se välillä niin kuin pienenisi se ero. Mutta tässähän sitä koko ajan eroa kurottaa umpeen, kun mitalia tulee ja uusia innostuneita ja koko ajan menee ammattimaisemmaksi touhu joka paikassa, niin myös taso kehittyy täällä Suomessa. No kyllä, ja toivoisi, että niin kuin nyt olisi just, että uusia tyttöjä tulisi niin kuin lajin pariin, niin se olisi tosi tärkeää. Sun radiossa ollaan aamun lähetyksessä. Morjesta vaan, ja tuore olympiamitalisti Pyeongchangin Korean olympiakisoista Linda Välimäki on mukana täällä studiossa. Ja huomenna sitten Askiin hypätään jälleen naisten liigasta. Taisi muuten olla, että tälle kaudelle juuri tuo naisten SM-sarjan nimitys vaihtuu liigaksi.
Oliko näin? Joo, kyllä. Onko tuonut muutoksia elämään tämän nimityksen vaihto? No, ehkä se, että se imagomuutos, että on niin kuin, että pelataan naisten liikaa, niin kyllähän se niin kuin, on silleen, niin kuin, mitä se on niin kuin, tuonut lisää, niin ainakin täällä meillä Ilveksessä, niin meillä on tehty maalikoosteetta ja niin kuin, enemmän niin kuin, sellaista ottelutapahtuman tynkää, että silleen niin kuin, yritetty nostaa sitä, nostaa naiskiekkoa ja sitä pääsarjatasoa. Se varmasti kantaa tulosta, kun tässä koko ajan pidemmällä mennään ja tuosta ammattimaisuudestakin puhuttiin jo. Pitää vähän nostaa esille kuitenkin, kun tuossa olympialaisissa, niin tätä ihan hyvään tarinaan ja menestyksekkäiseen tarinaan aina vähän tämmöistä draamaakin kuuluu, paitsi peliesityksien mukana, mutta sieltä nostettiin vähän esille, että teilläkin olisi siellä joukkueihinkin rakoillut jo, mutta mä kuitenkin ajattelisin, että ei se kauheasti tuntunut sitten kuitenkaan siltä, eikä näyttänyt loppujen lopuksi, että oliko nämä vähän tuulesta temattuja hommia kuitenkin. Vähän tarinaa rakennettiin draamaa senkin puolelta. No kyllä se näin oli, että kyllä meidän joukkueessa kaikki oli hyvin ja oltiin ihan väleissä meidän päävalmentajan kanssa, että ei kyllä mitään draamaa sinänsä ollut, että se on vähän, että jokaisesta pienestä lauseesta väärään paikkaan, niin niistä saadaan isoja juttuja. Siellä vähän tämä perinteinen vastakkainasettelu, mikä omasta mielestäni ihan turhaa on miesten ja naisten jääkiekkoa, sinänsä jääkiekkoa yhtä kaikki, niin vertailtiin taas, että kummat on parempia laukomaan ja kummat ei, niin kyllä mä nyt voin ainakin vertailla, että kun tuosta Tammelasta on kotosi ja Sorsapuistossa paljon tuli pelautua, niin mua Venla Hovi oli kyllä niin kuin hyvin nuorena ikänä niin jo koko Sorsapuiston paras pelaaja, että ainakin sen puolesta niin naiset on paljon parempia pelaajia kuin miehet. Niin, se on ihan oikeasti tosi turhaa niin kuin verrata, niin kuin että, mutta että sitä se vaan niin kuin on aina ollut ja en tiedä, tuleeko se muuttumaan ainakin. No toivotaan, että tulee. Mutta tämmöisiä aatoksia kuitenkin siellä, kun tätäkin esillä oli aiheessa. Mitäs tässä kausi jatkuu nyt sitten kotoisessa liigassa, niin nälkää riittää varmasti senkin puoleen, menestystä halutaan sieltäkin. No kyllä, että nyt on vielä, nyt viikonloppuna on vikat runkosarjan ottelut, että voitettiin runkosarja ja sitten alkaa eka puolivälierät, jossa me ei olla ollenkaan mukana, että päästiin suoraan välieriin, kun oltiin ykkönen ja kakkonen pääsee suoraan välieriin, niin sitten alkaa parin viikon päästä playerit ja kyllähän ne on niinku sitä jääkiekkoilija kulta-aikaa, mitä odottaa, että kyllä niinku odottaa innolla ja että kyllähän me lähdetään varmasti ennakkosuosikkina, kun ollaan runkosarja hoidettu, niin, mutta että innolla odottaa niitä pelejä. Sinne varmasti niin toivotat kaikki tervetulleeksi sitten playoff-huumaan mukaan jatkamaan tätä Olympia-pronssin menestystarinaa sitten tavallaan kotijäillä. No kyllä, toivon, että tulisi ja huomenna voi tulla 12.30 mitallikahveille, että meidän peliä ennen Ilves on järjestänyt mitallikahvit. Niin. Hienoa. Onko muuten aikaisempina vuosina, jos playoffeja ajatellaan, niin miten se huuma on kasvanut siellä? No kyllähän niin kuin aina, mitä pidemmäksi ne playerit menee ja mitä tiukempi on se, niin kuin se finaalisarja, että kyllähän niin kuin sitten se kiinnittää niin kuin ihmisissä huomioon tosi paljon, että toivoisin, että sitä väkeä tulisi heti alusta asti, että ei vaan silloin sitten viimeisissä peleissä, että tarvitaan sitä kannustusta ihan ekasta pelistä lähtien. No mites, lupaatko jo Suomen mestaruutta tässä vaiheessa? No en kyllä niin kuin lupaa, että kyllähän aina ne jokainen peli pitää voittaa, että kun sinne mennään, että se on turha mennä niin kuin sitten niiden asioiden edelleen, että peli kerrallaan, että sitten katsotaan mihin se riittää, mutta lupaan, että me taistellaan kyllä sitten Suomen mestaruudesta. Mites jos ajattelet omaa kautta tähän asti, niin kuinka on sujunut? No on kyllä ihan niin kuin kivasti mennyt, että kyllähän se on niin kuin, että kun Espoosta tulin, niin kuin, että vaikka Ilveksessä on aikaisemmin pelannut, niin kyllähän se aika niin kuin kuitenkin sellainen iso muutos on se joukkojen vaihdos, että hetki meni alkukaudesta, että pääsi niin kuin siihen joukkueeseen mukaan ja tutustui niihin uusiin ihmisiin, mutta kyllä nyt niin kuin on ollut, kyllä niin kuin loppukausi on mennyt niin kuin ihan kivasti ja meillä on kyllä tosi, tosi hyvä joukko ja tosi, meillä on tosi hauskaa yhdessä, että se on kyllä kivaa. Paljon muitakin pitäjiä nähty ja muitakin joukkoita, mutta eikö Ilves ole kuitenkin Ilves? No kyllä, Ilves on Ilves, mutta että
Ihan, mulle on kyllä ihan sama, että kuka voittaa, kunhan Tappara vaan häviää. No, annetaan nyt kuitenkin arvoa ihan kaikille joukkueille meidän kuuluvuusalueella ja tuota, muuallakin kannatushommista. Meillä on muuten... Mihinkä me ollaan lähes? Mihinkä peliin? Ilves Tappara. Tänään voitettavissa tässä lähetyksessä, kun lähtee mä ja Tapparan miestä soimaan, mutta sä et ehkä osallistu. En osallistu. Okei, näin me pääteltiin tästä hommasta. Jees! Miten sulla tähän päivään kuuluu, Linda Välimäki? No, tässä näin. Pitäisi lähteä vähän eka kotiin ja sitten pitää lähteä vähän harjoittelemaan, kun on vähän tää viikko on ollut aika kiireistä puuhaa, että nyt saisi hyvän harjoituspäivän tähän perjantaille, niin voisi ehkä noin pelitkin kulkea viikonloppu. Hyviä reinejä toivotan sulle tänään ja kiitoksia kun vierailit meille ja oikein paljon onnea vielä olympiamenestyksestä ja pronssi olympiamitali, se on hieno saavutus. Kiitos paljon.